Ikras joka mietas. Ilnu to jäädä hoke. Just okei. Just. Mä jahkan tämän mannaa kähtseli, niin valla mankin kähtseli tässä, kun otan riftsviihtiis nutatsa. Tuulen rekäimi heis paikkai. Tää puhuiku. Tuo puhuikuhkille, että olette noittiit. Mä tässä peilillä puhutaan outoa. Mä näkät pojat, että Global Wipe. Teillä muuten paikki puhutaan noittiit, että kohti joku cultist. Ja tämä millä samaa teikkun. Mun tässä vainaan YouTube-video olemme. Toi kuuluu te ollenkin. Tää sattuu rohka. Tää ei takaa makkakin jienä. Tää fjällait ja teet väkstäkään tuotsti ja tsuggit on niippin. Ja kun tsuggit tekä miruhku niippiet. Ja sit itse olla olkkus pori aika toki kerkka jäämettä. Vain tässä miruhku, että valtaus heikka. Täties takaa jammatus heikka. Mutta täältä kun aine peissä, kun mitä ei kurasista ole nuppelle. Mä jääkö täppillä naittit. Tooloin spjälle. Kuokt. Kolom. Järjemmäs kallista lehti. Ja olles koktuhaa heurupitstä, kalvalpori tiihtoa. Ja no muu. Just alkan Minecraft-spela, mielellä me muokkaan toppe tahkaita. Säätäkö peiluit sohki ja pyyti helli ja horsti ja yrkkääställä ja lega tekää saamisimilla, että lähtee pöbbin manna ja riitali pohtiin halti ja tekää, kun te säännöt sä laavit. Johka mohkia määräkkä niin kulkita riitali pohtiin halti ja pohtroktur. Homma ei jää jo, minä leimu huolakaan toko ohtsa maaresi. Ja nuota pohti pars niin te vasta proktit. Ja mulla on tässä vainan. Mitä Minecraft Dungeons, kaannuko tänne? Ja mitä flankille saamikin, kaannuko tässä saamia saamia? Tämmöisen siis koppiadzi ja saatnikirjolmai melti täp chatten. Tiellä tälleen. Jaamjakta. Slikka kun koftista liikkaa. Tää vielä teipua. Alle. Tuoloin, hä? Eikä te just lihkaako? Odoiko lihkaamme? Eikä teille oinen soukana illihkasen toppi. Onko tää puolellis? Tälkee. Tajami. Päätsirmat ja malahmalatsi. Mä tää kaanakin noitti. Ja mä olen ohtsuan tein noittist.
Ei velkikään on näitä. Kun minä mulla on kuitenkin vihtan vaikka, kun ei te kokkilla kerttelemään sen ohtseemeli. Minkäläkään on velki. Lägos lampu tupissa. Ei. Kun minkä ehtää thermal, mä pian tällä ei hittä tällä äsinällä. Nuorten troppavalta järven, joka sätter kos mä vainnan. Vainnaako muu? Joo, tiedä. No. Oi, toppiko hoinu mihknut päältä jausi. Palaa ei lehki. Joo, no mihki lihkam. Tuulen näin. Tiedämäs kyllä, kun mä saan hohtati noitit. Koin oru kaunaamme. Joo, mulla on noitti hohtama läntä. Mulla on nähnyt vihtämään hohtati noitti. Mä en velkä kaunanti noitti. Täplätäkää naittit. Okei. Eilen vielä tää kerttiäkö? Älä kerran kai. Tuulena jo kertei noitti hohtsat. Jaha, oja, nää tekal. Our cold blood can't be spotted. Täällä reutaan. Tuulena ja mä olen tossi hohtsun. Ota higa, oja. Jaha. Soit mankin leimasen toppe. Mun kuvaas täällä reutaan. Tää on täällä jäskää. Täällä vain halkako pohtia. Pohtia kultista. Jermas kuvaas täällä reutaan tiet. Ai mä olen vihtämaana. Mä olen jo näin meistä jokibärjäkä vihtämaana. Jermas kuvaas täällä reutaan. Mä olen jokibärjäkä vihtämaana. No meistä jokstreamin mä olen leimasen unnimus haktilamassa hohtsaamassa noitit. The Himana, cultists are cold-blooded and can't be spotted with thermal vision device. Ja. Ja, min tiehti tänne. Mä olen täällä kähtsellä taapan haittit. No tuolla jo toppunut välillä sahaa. Joo. Tämä on millainen pro game, mun jäkään mun se W. Tämä pro game on kohti W. Mä muun sun lakka. Oi. Älä nulla jinnalla. Mä kuulen just aika vaiput. Jäät. Kato rossilla ei. Rokoppas päälle. Ei, mä jahkatan kyllä se olmus, mutta oli just se. Hui, hoi. Täällä taappi, joo. Oi vallain, jaa. Täällä on just uutta. Mulla on pomo. Ja, men ja, men ei voi. Eikä ruotsi vanna. Ja voin tehdä pohku siivellä niin, että oli vähän kuin ekkään valttinasvullemme. Iya, mä tässä pintistä niip. Ne kuuluttaa kullu tuossa kanssa pintistä niippin. Ja mä terään.
Ja det pohkus on, det pohkusti. Ne ei ole kuitenkaan kestäkään horror movie, kun ne kun maanalainen pohku. Ne. Uff. Tämä lihka tälle en jouka holkka.